Ei, Kakara. Miten te pojat voitte? Hei, jatka rentoutumista. Tiedätkö, keitä me olemme? Olemme kumppaneita liikekumppanisi Marcellus Wallasen kanssa. Muistat varmasti liikekumppanisi, eikö niin? Annan arvauksen. Olet Brett. Vai mitä? Joo, ajattelinkin niin. Muistat bisneskumppanisi Marcellus Wallasen, etkö vain, Brett? Joo, muistan. Hyvä. Näyttää siltä, että minä ja Vincent yllätimme teidät aamiaisella. Anteeksi siitä. Olitteko nauttineet sen? Hampurilaiset. Minkä tahansa ravitsevan aamupalan kulmakivi. Millainen hampurilainen? Katso, hampurilaisia. Ei. Mistä ostitte ne? McDonald's, Wendy's, Jack in the Box. Mistä? Pikkahuna Burger. Se on se havailainen burgeripaikka. Olen kuullut, että heillä on maukkaita hampurilaisia. En ole koskaan itse maistanut. Mitä ne maistuvat? Okei, saatat joutua eliminoimaan yhden omistasi. Tämä on sinun täällä, eikö? Tämä on maukas hampurilainen. Vincent, oletko koskaan syönyt isoa kahuna hampurilaista? Haluatko maistaa? Ne on todella maukkaita. Ei. No, jos tykkäät burgereista, kokeile joskus. Minä en yleensä saa niitä, koska tyttöystäväni on kasvissyöjä, mikä käytännössä tekee minustakin kasvissyöjän. Pidän todella hyvän burgerin mausta. Tiedätkö, mitä he kutsuvat 4. pounderin juustolla Ranskassa? Ei. Kerro heille, Vincent. Royal GL. Kuninkaallisuudet. Tiedätkö, miksi sitä kutsutaan niin? Koska metrijärjestelmä. Katso, miten iso aivo Bradilla on. Oletpa fiksu. Aivan oikein. Metrinen järjestelmä. Hyvänen aika. Juuri niin. Hyvä. Haittaako, jos otan vähän juomastasi huuhtoa tän alas? Anna mennä. Kiitos. Se on hauskaa. Te, Lokkiparvi, tiedättekö miksi olemme täällä? En muista kysyneeni sulta yhtään mitään. Tämä. Mitä olit sanomassa? Se on kaapissa. Ei, se joka on polviesi luona. Meillä on... Vincent! Olemmeko onnellisia? Joo, olemme onnellisia. Kuule, olen pahoillani. En saanut sinun nimeäsi. Sinun sain. Vincent? Eikö? Mutta en koskaan saanut sinun... on Pete. Ja et puhua itsesi ulos tästä sotkusta. Mä haluan vain, että tiedät, kuinka... Haluan vain sinun tietävän, kuinka pahoillamme olemme siitä, että asiat menivät niin pieleen välillämme ja herra Wallasen kanssa. Lähdimme tähän juttuun parhaalla mahdollisella aikomuksella. Todella. Voi. Anteeksi. Katkaisinko keskittymisesi? En tarkoittanut tehdä niin. Ole hyvä. Jatka. Sanoit jotain parhaista aikomuksista. Mikä on hätänä? Olit valmis. No, anna minun vastata. Miltä Marcellus Wallace näyttää? Mitä? Mistä maa? Miksi ei ole yhtään maata, jota en tiedä? He puhuvat englantia. Ja mitä? Englantia, perkele! Puhutko sitä? Kyllä! Sitten tiedät, mitä sanon. Kuvailisitko, miltä Marcellus Wallace näyttää? Mitä?
Sano uudestaan mitä? Sano uudestaan mitä? Haastan sinut. Haastan sinut, senkin paskiainen. Sano mitä vielä kerran. Hän on musta. Jatka. Hän on kalju. Olkaa hyvä. Näyttääkö hän Siirtykää lutkalta? eteenpäin. Näyttääkö? Miksi yritit kohdella häntä kuin huoraa, Bragg? Kyllä, sinä teit sen. Kyllä, sinä teit sen, Bragg. Yritit kohdella häntä huonosti. Ja minun Se on lausuntoni, päällä. väkivaltaa ei tarvitse kohdata keltään muulta kuin sinulta. Memphis 1. Luesitko raamattua, eikö niin? Kyllä. Sinulla on tämä Kaikki kohta, jota tulee en ole olemaan. koskaan lukenut. Se sopii tavallaan tähän tilanteeseen. Hesekielin kirja 25:17. Vanhurskaan miehen polkua reunustavat kaikilta puolilta itsekkäiden vääryydet ja pahojen miesten tyranni. Autuas on hän, joka laupeudella ja hyvän tahtoisuudella johdattaa heikkoja pimeyden laakson läpi, sillä hän on todella veljensä vartija ja kadonneiden lasten löytäjä. Ja minä kostan sinulle suurella kostonhimolla ja raivokkaalla vihalla kaikille, jotka yrittävät myrkyttää ja tuhota veljeni. Ja sinä tiedät, että minun nimeni on Herra, kun minä kostoni sinun syöksen.